Ja komia. Sieltä. No sieltä. Komia, kuha. Just pääsit sanomaan, että ei oo. Aivan uskomaton aamu. Tuuli on ihan nollassa ja ketä tältä jäältä löytyy? Harri! Yllätys. Mistä sä oot tänne eksynyt? No kuulen, kyllä mä tuolta Mouhijärveltä ihan tänne pöläytille toi. Ihan komea keli kyllä olla jää. Oikein hyvää uutta vuotta. Onko Ahti antanut jo kuhaa tälle vuodelle? On antanut ehkä toi ja varsinkin ahventa on tullut iso ahventa oikein aika hyvin. Oikein. Oikein hyvä vuoden aloitus kyllä on. Se on ihan viimeisen päälle. Tänään hei kokeillaan taas kuhaa ja sulla on siellä kaikuluotain käytössä, niin joo, näkee kyllä. Vähän elämää. Käydään kattoo täällä. Kas, Osmo ja sitten täällä on Jukka. Morjesta Ralla. Morjesta. Täällä kuhan kautta aloittamassa. Kyllä, Vaasasta ajeltiin tänne. Meillä on salainen ase tuon Osmon kanssa. Joo. Me otettiin viime kaudella tässä ihan loppukeväästä, niin otettiin nämä kuha-reijät mukaan. Nämä pilkkireijät mukaan. Justiisa. Pidettiin niitä pakkasessa kesän ja nyt me otettiin ne repustuotiin tänne. Ja nämä on nämä ottipaikat. Okei, siis se on se salaisuus. Jep. Kun mä oon yrittänyt kartasta mettästä, mutta ei koskaan nappaa. Ei, tässä se on, että kannattaa ne ottireijät ottaa talti. Juuri näin. Odotettiin, että kala on. Sielläkö? Joo, kyllä siellä. Oikein kaikkien kuhien äiti. Harri, sä ansaitsit makkara. Mä sanoin, kyllä. Että... Tänä kierteen silmät jäädä. Millä se tuli? No tommosella jasu pystypilkillä. Papukaija värillä. Joo, kyllä. No niin, nyt mä jään sitten hetkeksi seuraa sun sitä kuuluisaa tekniikka. Se oli heti, kun sä pistit vähän panosta peliin, niin ja makkara, joka saa ensimmäisen, niin täytyyhän se sitten heti. Niin kuin. Se on ihan oikein, elikkä pilkki pohjaa ja sitten pohjan lähellä, niin pientä pomppuu silloin tällöin. Kuinka usein tehdään niitä kuulutusvetoja? No kyllä mä nyt ihan järinusin, mutta aina silloin tällöin tämmönen pitkä. Toikin tuli sillä, että kun mä verin tuon sen pitkän veron, niin se ilmestyi aika nopeasti ja lähti sit nousee heti. Joo. Mut se kannattaa pitää niinku kuitenkin aina selkeästi irti pohjasta. Kyllä. Onko selkeä, niin noin 70 senttimetriä. Semmonen 70 senttiä on aika, joo, aika hyvä tässä, kun on matalaa. Sitten kun on syvempää vettä, niin tilan tuli metriä. Joo. Sieltä. Kato, jes. Komia kuha. Komia köllikkä, papukai. Pystypilkki, papukai. Kaksi minuuttia oltiin reijällä, niin nappas. Muutama pomppu ja rauhallista väristystä, niin komia mittakuha. Ei muuta kuin Säkin saat sitten makkara. Saadaan ruokaa. On se. 43 senttiä. 43 senttiä. Se on mitta. Heti oikein oppisesti verestys. Niin. Siitä lähtee. Hei, päivä käynti. Hyvää uutta vuotta Jaakolle. Siitä se lähtee. Nyt on kuhakausi avattu 2019. Mitäs kivaa näissä asu pystypilkeissä. Nyt tuli uutta. Elikkä viime vuonna meillä oli ihan nämä, viime talvena ihan nämä naturaalit alumiiniset, missä oli tää silmä. Niin nyt tälle vuodelle tulee näistä vielä tehokkaampia ja parempia. Nää on tehty 3D-efektillä. Tähän vielä lisää kevennettyä ja niitä värejä. Ja mitäs värejä täältä löytyy? Täältä löytyy papukaija, hopee ja kulta. Elikkä hopeehile, kultahile ja papukaija, elikkä oranssi, kelta, vihreä. Molemmissa koossa 6 senttistä ja 8 senttistä. Ja 8 senttisestä, niin kuin 6 senttistä, tästä on myös spesiaaliväriä, missä on kulta hopee, löytyy niin kuin kaksipuolisena. Pääsääntöisesti nämä on yhdellä puolella tämä väri, ja miksi se on tällä puolella? Eli tämä jasu pystypilkin idea oli, kun se tiputetaan nyt, eli tämä evä on vääntynyt,
Nyt kun mä tiputan täältä tänne avantoon liukumaan näin, ja se kuha kattoo pohjasta, niin sen takia se on tällä puolella se väri, koska se kattoo tuolta ylöspäin ja näkee tämän väri ja ärsyyntyy. Äsken tästä kauden ensimmäisen laitoin tämän pienemmän papukan ja niin ensimmäisen kerran tiputin avantoon, otin muutaman pompun. Eka nousi hahmo kaikuun, sit härnäsi vähän aikaa ja Rami nostaa tuossa takana saman tien sieltä toista kuhaa. Siinä on tuo vanha perinteinen jasu, viime vuoden malli, eli ihan täysalumiininen, 6-senttinen pieni kuha. Otetaan nopeasti koukku pois ja päästetään takaisin kasvamaan. Komia Rami, säkin oot ansainnut makkara. Yes. Taas kuhat häiritti tota touhua. Elikkä 2 kokoa, 3 uutta väriä, saadaan enemmän vaihtoehtoja kuhalle. Elikkä papukaija on semmonen yleisväri, mikä toimii kaiken aikaa. Kultahileinen on semmonen aurinkoisen kelin väri. Ja hopeinen on aina se luontainen väri, mikä aina on välkkyvää särkikalaa ja näitä jäljittelevää. Elikkä kannattaa kaikkia värejä aina tilanteen mukaan koittaa ja testailla. Vaikka tämä on tehty kuhalle, tämä myös toimii tosi hyvin ahvenpilkinnässä. Mutta myös jasupystypilkkejä voit kesällä kalastaa, niin heittämällä kuin venepilkinnässä. Elikkä me ollaan ihan heittämällä saatu kuhaa. Et samalla lailla kun heität jikkiä, niin heität jasupystypilkkiä, niin toimii kuhalle ja ahvenelle. Kolmihaaraisia värikoukkuja. Näitä voi tilanteen mukaan vaihtaa isompiin, pienempiin. Elikkä tää on laitettu 3 leikarilla, että se on vähän niinku ketjuna. Se antaa enemmän eloa sille. Ja sit se ei väännä niin helposti siellä kuhan suussa sitä irti. Elikkä mäkin oon tähän osaan vaihtanut nyt oranssin. Tai sitten osassa on papukaija. Elikkä näitä voi vaihdella tilanteen mukaan. Täällä kuuluu ääntä, että on kaijunalla. Jaha! Ei kerinnyt sinne asti. Ei kerinnyt siinä. Oho, on ihan mittakala. On kyllä. Komia. Ja papukaija isompi. Kyllä. Se on siellä. Se tuli kyllä kuin raketti sieltä. Oot sä Harri eri mies. Ei mahda vaan mitään. Komia. Sä oot saanut nyt 2 makkaraa. Joo, kyllä. Oliko joku tietty tekniikka? No joo, semmoista noin tulitikkumittaista, aika terävää liikästä koko ajan. Niin sitten pamahti, kyllä. Kävikö kiusaamassa alla? Ei käynyt, että se nousi sitten heti, kun se tuli siihen. Oikein, onnittelu. Kiitos. Oho. Täällä taas nappas! Kerro sä, Jukka, mitä mieltä sä oot tästä Harrista? Onko se taitoa vai tuuria? No kyllä se on täyttä tuuria. Ei missään tapauksessa ei perustu taitoon. Mä oon vähän samaa mieltä. Mä vaan luulen, että se tuuria, kun se vaihtaa niin usein tekniikkaa ja reikää. Niin, joo, näin on. Mut on siinä se vinha perä, että siksi se varmaan sitä saa, kun se vaihtaa reikää, niin. Se vaihtaa tekniikkaa. Ja se ei luota tohon kaikuluotaimeen kuin puoliksi. On korkeimmassa kädessä. Meillä on pilkkireissulla näitä useita kairoja mukana, eli silloin kun ollaan kalassa, se on niin sanottu pikapisto, niin on monesti usein tämä ihan käsinveivattava neron peruskaira mukana. Mutta sitten kun tuodaan asiakkaita tai ollaan isommalla porukalla ja niitä reikiä pitää tehdä paljon, niin sitten meillä on akkukonekaira, missä on tämmöinen 6-kanttinen osa täällä ja se menee suoraan tähän akkuporakoneen istukkaan. Tätä kairaa ei voi sillä käsiveivillä kairata, että se on ihan puhtaasti tähän. Ja silloin kun niitä reikiä pitää paljon tehdä, niin se toimii. Ja akkukoneessa pitää olla tämä oma sivukahva, ettei se sitten lyö ranteille. Eli tähän ei voi mitään adaptereja lisäillä, että se pitää olla tässä akkukoneessa. Ja tällä se reijän teko on helppoa ja tämä laippa tässä estää sen, että jos joskus löystyy tämä osa ja se tippuu kaira, niin se ei tipu sitten sinne järven pohjaan. Tukeva käsituki, niin se estää ranteiden pyörehtimisen, turvallista touhua ja nopeata touhua, kun tarvitaan paljon reikiä. Miltä elämä näyttää? Kauniilta tämä näyttää, mutta kalaa vaan puuttuu. Kyllä se sieltä
Kyllä se sieltä vielä sitkeys palkitaan. Palkitaan ja tota... Onko ollut koskaan reissuja, ettei kalaa tullut? Kyllä niitä nollareissujakin on, joskus aina tulee, mutta... Nyt kala käy taas, kala nousi, mutta ei vaan ottanut kiinni. Joo, kyllä siellä kaloja. No nyt. Nyt on. No nyt se tarttuu. Aivan niin kuin elokuvissa. Ja komia. Sieltä! Sieltä! Komia kuha! Just pääsit sanomaan, että ei oo tullut, mutta niin se vaan kuule mittakuha on totta. Oot sä Osmo melkoinen kalamies. Vaasassa on osaamista. Merikarvialta lähtee Vaasaan, niin saa kalaakin. Juuri näin, juuri näin. Se tuo, mikä sulla oli siiman päässä? Jasu, purotini senkin. Kyllä, kyllä kävi tuuri. Se on kuule, se on tätä kun... Juuri näin. Hieno homma, hieno homma. Parhaita hetkiä. Lihapullat ja makkarat ja vähän voileipää siinä tota kylkeen. Ville, no, miltä elämä näyttää? Nyt näyttää aika hyvältä. Kyllä tommonen niinku, tää sanotaan, tää vuoden ensimmäinen pilkkimakkara. Niin tää vetää vertoja, ellei jopa ole parempikin kuin se toukokuun, huhtikuun, toukokuun vaihteen ensimmäinen keväthaukimakkara. No ei sekään huono, mutta tiedätkö sä mikä mun lemppari on? No. Meritaimen pullet pork hampari. Me ei tänään lähdettiin sen verran pikaisesti liikenteeseen, että tuo, me satsattiin näihin niinku yksinkertaisiin ja hyviin eineksiin. Ja kyllä täytyy myöntää, että kyllä se vaan maistuu notskimakkara, niin tämmöisessä paikkaa, kun ollaan kuitenkin aamasairastuksessa lähdetty, niin kyllä tää hieno. On se hyvä. Mutta hei jätkät, yksi kysymys. Kuka joukostamme puuttuu? Missä Harjo? Yllätys. Kuinka ollakaan? Mitä Harri ei lounastaukoja pidä? Ei se silloin, kun se saa itse kalastaa. Kohta tuo täytyy oikein käydä kysyä, mikä Harri on, ettei ruoka maistu. Hei, viedään sille makkara. Harri ei ole saanut koskaan pilkkiä. Niin, sekin voi olla. Se ei ole tarpeeksi pilkkinyt. Viedään sille makkara. Mutta asiakkaat esitti viime syksyn semmoisen teoriaa, että Harri on niin laiha, joo, että se tulee pelkästä ruoahajusta niin kylläiseksi. Ei se tarvitse ruokaa. Harri! Käytiin tuolla evästauolla eikä nähty sua. Minkä? Onko sulla joku selitys, miksi et sä käy evästauolla? Tämmönen lyhkäinen päivä, niin eihän tässä nyt kerkiä mihinkään nuotiolle. Oho, vau. Wow. Eikä mikään spesiaalikinnas. Kerta kaikkiaan. Aika moista. Me ajateltiin tuo tällaisella niinku rakkauden osoituksena, wow, niin semmonen krookkalainen sandwichi. Ei huono. Aika herkullisen näköinen. Sillä elää. Aivan mahoton! Yes! Sieltä! Sieltä! Se on mittakala! Kyllä. Päivän suurin, päivän suurin! Hyvää kannatti odottaa! Hyvää kannatti odottaa! Eikä ollut mitään kaikuluotainta! Ei, ihan. Perinteisellä tyylillä. Mahtava homma. Se on Vilho. Onko sun elämän eka pilkkikuha? Taitaa olla pilkillä eka kuha. No niin, mahtava homma. Siitä hei. Näistä on kalapäivät tehty. Oliko joku spesiaalitekniikka? Ei, kyllä oli ihan oli ajatuksissa tällä kertaa, että näin se vaan joskus tulee niinkin. Elikkä pientä nypyttelyä pientä silloin tällä. Ja pientä tikkumaista nypytystä ja siitä se lähti. Aivan käsittämätön. Kyllä. Se on Vilho komia. Annetaan sille vähän tainnutusta ja tuolta verestys. Onnittelut, Vilho. Kiitoksia. Siitä kiitoksia. Se lähtee. Kyllä. Mahtava kuha. Se on 46 senttinen. Se on mötky. Se on oikee. Ja on hyvin syön. On meinaa pulleen. Kyllä. Pulleen maha ja... On meinaa Jasu papukaija, niin tuliko alkuun semmonen olo, että voiko tolla saada? Kyllä, mä luotin siihen. Se on nyt tämän päivän väri ollut. Se on kyllä tämän päivän väri. Kaikki päivän kuhat on tullut tällä ja mitä sitä arpomaan. Mistä päin Vilho on lähtenyt reissuun? Mä oon lähtenyt tuolta Tampereelta suunnalta. Pirkanmaalta on tänne soukuttu. No niin, se on hieno, kun pääsee
pääsette maakunnasta tänne länsirannikolle rentoutumaan. Kyllä. Tää on parasta. Joululoma ajan vietetty. Ja jos ei kotiväki tällä hei tuu tyytyväisiin, niin ei ketään. Joo. Se on mahtava. Ei muuta kuin uutta matoa koukkuun. Näin sanotaan. Paljon tulee kyselyä, että mikä on se Jasu Jikipilkkipää, niin käydään läpi hei. Jasu Pilkkijikipäätä löytyy kahta eri koukkukokoa, 3/0 ja 1K koukku. Ja tää 3/0 on tehty kuhalle ja isommille petokaloille. Ja pistetään tähän esimerkiksi tämmönen 14-senttinen saira. Eli lähdetään pujottaa päästä kiinni. Vähän niinku kastematoa laitettaisiin ja sitten työnnetään se. Ja täällä on tosiaan koukun varressa tämmönen pieni metallihakanen, niin nyt tätä ei revi mikään irti. Sitten me voidaan tänne alapuolelle lenkkiä, niin pistää kolmihaarakoukku. Jos siellä on kala joskus sillä närppimä päällä, niin se sitten koppaa tähän kiinni. Monta kertaa se kuha saaliskalaakin koppaa sinne pääpuolelle, niin tää sitten vielä varmistelee siellä toisessa päässä. Sitten katsotaan tää pienempi 1K koukku. Tää on niin sanottu ahvenkoko. Laitetaan siihen tässä 8-senttinen saira kiinni. Toimii myös 5-senttiselle. Elikkä pujotetaan ja käännetään se tonne omalle kohdalle. Ja täällä on metallihakanen kanssa ja se pitää nyt tämän jikin tosi tiukasti kiinni, se ei siitä irtoa. Ja sitten tännekin saa pohjalle pienen värikoukun laitettua tähän lenkkiin. Joskus se ei tarvi värikoukkua, kun on hyvä syönti. Elikkä nyt tää jikipilkkipään idea on se, että se ui tasapainopilkin tyyliin. Elikkä pienellä nypyllä me saadaan se heilahtamaan ja se kiertää sitten takaisin siihen meidän avannon keskelle. Ja silloin kun kala tarvii aktiivisen uinnin, niin tää on ihan ehdoton peli. Näitä löytyy eri painosena, 10 grammasta alaspäin. Ja sitten painoa voidaan sen mukaan säätää, kuinka syvällä uitetaan. Tää on tosi hyvä lisä talven pilkkiriantoihin. Silloin kun perinteinen pystypilkki ei toimi, eikä normaali jikipäällä uitettu jiki toimi, niin silloin voidaan pistää tää pilkki jikipää. Eli sillä saadaan sitten se kahdeksikkoon heilahtava liike aikaiseksi pienillä nypyillä. Ja sitten kun kala on oikein passiivinen eikä halua mitään nopeata uintia, niin sit pistetään tää perinteinen normaali mikrojikipää tai jikipää ja uitetaan sitten sillä, että se ei tee minkäänlaista hakua, vaan se vaan sitten niin sanotusti pompottelee ja värisee siinä avannon alla. Täältä kuuluu ääniä. Hyvä! Mahtavaa! Nuori mies! Siitä! Jikillä! Mitä tapahtui? Sä tulit mun reijälle? Joo, sä olit jättänyt vapas tonne noin ja tämmönen siellä oli. Mahtava homma! On tää kyllä päivän väri, papukaija. Se oli alakoukus. 44 senttiä. Mahtava homma! Se on mittakala! Ei muuta kuin onnittelut. Painutus ja verestys ja sitten vaan pulkkaa. Hienoa. Oliko eka pilkkikuha? Oli. Mahtava. Mahtava. Näin se. Kyllä nuoriso osaa. Sitten ota kuva siitä tuo. Sieltä. Kuhan köllikkä. Kultainen Jasu vaan toimi. Elikkä kun alkoi hämärtää, niin papukaija lopetti ja kultainen jatkaa. Niin ja sitten nyt vaan tehnyt tähän päivän päätteeksi niin reikiä, mitä me on tehty, niin mä oon tullut vaan vanhoja reikiä ja niihin aina vaan kantapäällä jäät hajalle ja pilkki sinne ja muutama pomppu. Ja nyt on jo 3 reikää mennyt ja 2 kuhaa on tullut. Ei huono. Se on komia. Tää ei oo välttämättä ihan mitta, kun päästetään se kasvamaan. Kerros nyt ihmisille, että miksi. Vielä aina naapuriavantoa nää kuhat, niin ne ei oo sit samantien sun kaiju alla. Päästetään se uusi. Toista 100 reikää tämän päivän aikana kairattu. Meiltä kysellään, että kuinka kauan tämmöisellä akkuporakoneella kairaa. Ihan sika kauan. Tässä on 18 voltti 5 amperitunni akku. Ja voimaa on koneessa. Koko päivän saa kairata. Ja jos tulee joskus se tilante, että kairasta loppuu akku ja sä oot vaikka sen 100 reikää tehnyt, niin hei,
pistät tän pulkkaan ja käyt ne alkumatkalla tehdyt reijät uudestaan läpi loppupäivän aikana, niin sieltä vanhoista reijistä saat vielä kalaa. Mut ei tarvi pelätä, etteikö tää riittäis sulle kalapäivää, ja näihin saa sen vara-akun, niin sitten se on pelastettu vaikka koko viikko. Sieltä Osmolle! Komia möllikkö! Komia ku! Komia ku! Se on mittakala. Joo. Elikkä kirkas väri. Siinä on jasu, 80 milliä. Holo kulta, holo hope. Siellä värikoukku alla. Toimii! Alkaa pilkkipäivä olee. Joo, rupee pikkuhiljaa hämärtää. Ehto on puolella ja mukava päivä, lapahtumia oli. Ja... Kaikkiaan ihan mukava päivä, että oli kymmenkunta kuhaa ja keli oli tosi kiva ja ihan ei paljon parempi päivä. Mulla ehkä päivän paras kokemus oli, kun tuo nuori mies meni mun avannolle, huusi, että täällä on kalaa ja nappas 44 senttisen jikillä. Mä olin just minuutti sitten, mä ajattelin, että mä käyn kuvaamassa tuolla pikkasen, mutta mahtava homma, se onnistui. Kyllä se kuului kyllä, niin, kun olin tässä vähän kauempana, niin mä kuulin, että sai kalalle. Toi tosi hieno. Kyllä, ja toinen oli sitten, mä menin Osmon avannolle, kyselin Osmolta, mitä kuuluu, onko tullut. Osmo sanoi, että ei täällä ole kalaa. Joo. Ja kohta kaikuu ja räps. Mutta tänään tuli selväksi, että papukaijan väri toimii. Joo, se oli kyllä aika selkeä päivän väri. Oikeastaan mäkin kun ekan kerran pudotin, niin kerkisin pari kertaa heilauttaa, niin tömset. Toi ihan luottoväri tuli kyllä kerrasta. Ei huono aloitus. Ei ollut. Ei mitään, kerätään kimpsut kampsut ja lähdetään kotirantaa kohti. Tästä on hyvä aloittaa vuosi. Hei, hyvää uutta vuotta!